Nimi. Jussi Savolainen. Pelipaikka. Aitapakki. No aiemmat seurat. TPVn kasvatti ja viimeisimpänä ennen FCVtä, niin FC Tigers. No millä tavoitteen kautta? No, lähdetään parantamaan omaa periä kokonaisvaltaisesti ja joukkueena totta kai voittaa sarjaa. Mikä on lempijuoma? Sanotaan vaikka vesi. Mitä teet vapaa-ajallasi? Urheilen. Terveiset faneille. Ei mitään, sankoin joukoin katsomoihin kattoon, kun FCV jyrää mestaruuteen. Mitä haluat kysyä seuraavalta haastateltavalta? Ai. Kysytään vaikka lempiväri sitten. Sitten vielä bonuskysymys Aleksilta. Mitkä on lempijalkapallokengät? Jalkapallokengät. Naikin Tiempo. Kiitos haastattelusta.